Ja kun puolueen puheenjohtaja on sinne tullut vaalikentille maakuntiin, niin hänet on otettu vastaan, ei nyt ihan messiana, mutta siis niin kuin erittäin, erittäin lämpimästi. Sipilä on tosi, voisiko sanoa, tosi hyvässä saumassa. Ja sitten mä sanon nyt heti, kun mä muistan tämän, että missä niin kuin Sipilä on ehkä niin kuin erittäin taitava. Tämäkin on se, mitä on vaalikentiltä kuullut, että hän on erittäin taitava kohtaa ihmisiä. Siis sillä tavalla, että ehkä nyt just verrattuna Stubbiin, että hän pysähtyy, hän kuuntelee ihmisen asian, malttaa kuunnella, käy keskustelua ja hänelle ei ole kiire. Ja jos hän vaan kykenee tekemään tällaista vaalityötä tarpeeksi paljon, niin siitä seuraa siis väistämättä se, että se Sipilä-ilmiö, joka me nyt nähdään, niin se on vasta alku. Mun on pakko leikata tuohon pieni flashback kuitenkin Stubbiin vielä. Siis livenä mun mielestä, siis ne muutamat kerrat, kun mä oon siis ikään kuin hänet tavannut ja kätellyt näin, mun mielestä hänen karismansa on välittynyt siihen ja se ikään kuin se on niin kuin läsnäolon presens. Se on ehkä välittynyt niin kuin sillä niin kuin rock-tähtityyppisesti, että jos Sipilä tulee, niin sit se on niin kuin sillä tavalla, että tässähän sitä ollaan nyt. Mutta että toisaalta mun mielestä se Stubbilla on niin kuin hämmentävällä tavalla kuitenkin tullut semmoinen niin kuin kiinnostuksen osoitus kautta sen jotenkin sen niin kuin karisman jakaminen tai näin. Et nyt kun oli kryptassa tämä arvoilta esimerkiksi, niin kyse jotenkin niin kuin hämmentävällä intensiteetillä tuli. Mulla siis aivan erilainen ihminen. Mutta siis piispa Irja Askolalla on siis ainutlaatuinen tapa ottaa ihmisiä siis mielettömällä intensiteetillä. Ja itse asiassa se Stubbin intensiteetti, vaikka siis persoona ja kaikki maailma on varmaan täysin tietenkin erilainen, mutta siinä oli jotain siis sellaista ikään kuin, että nyt mä oon niin kuin tässä.